Tämä laulu Jeesuksesta laulan on yksi minun lempilaulujani. Ja jos kysytään, että mikä Raamatun pikkuprofeetoista olisi minulle mieluisin opetettava, niin se on Sakarian kirja. Että hyvä, että sain sen tähän tässä ketjussa opetettavakseni. Äsken oli esillä Haggain kirja ja nyt Sakaria ja Haggai liikkuvat täsmälleen samassa maailmassa. He ovat oikeastaan, voisi varmaan sanoa, että jonkinlainen työpari. Historiallinen tilanne on se, että Juuda on siis palannut Babyloniasta maanpaosta, joka Sakarian kirjan ensimmäisen luvun jakeen 12 mukaan kesti 70 vuotta. Kohta hiukan problematisoin tätä 70 vuotta. Oli siis palattu ja temppelin rakentaminen oli alkanut, mutta se oli pysähtynyt ja se oli raunioina. Ja nyt käskynhaltija Serubbabel aloittaa jälleenrakennuksen ylipappi Joosian kanssa ja profeetat Haggai ja Sakaria tukevat sanomallaan rakennusprojekteja. Tämä on sellainen neljän hengen tiimi, joka on Jumalan pelastushistorian tässä vaiheessa aivan ytimessä. Siinä on siis kiinnostavalla tavalla neljä eri puolelta tulevaa henkilöä. Tuo Serubbabel on siis Persian asettama käskynhaltija Juudaan. Nythän eletään siis Persian vallan alla. Mutta Persia on toisin kuin aiemmat suurvallat, Assyria ja Babylonia, humaani imperiumi, joka antoi luvan palata takaisin sieltä maanpaosta ja antoi jopa luvata rakentaa temppelin, jopa niin, että Kyros, joka tämän käskyn tai luvan antoi, lupasi tukea juutalaisten temppelin rakentamista. Ja nyt tämä rakentaminen siis alkoi, mutta sitten se jämähti paikalleen joksikin aikaa. Ylipappi Joosia oli tällainen hengellinen johtaja, Serubbabel kansallinen johtaja, ja sitten oli kaksi profeettaa, jotka omalla toiminnallaan ja sanomallaan tukivat tätä projektia. Ja nyt siis Sakaria on tässä kohdassa meillä tänään esillä. Hän antaa tarkan vuoden, jolloin hän toimii Dareioksen toisena hallitusvuotena, ja se on vuosi 520 ennen Kristusta. Tämä Sakarian kirja sisältää paljon näkyjä, joista jotkut ovat vaikeasti tulkittavia, ja hyvin monia messiasprofetioita Jesajan ja psalmien ohella kaikkein eniten vanhassa testamentissa. Ja keskitynkin tänään aika pitkälti niihin. Mutta ensin hiukan tuo 70 vuotta. Mistä se mahtaa tulla? Nimittäin, kuten täällä on aikaisemmin todettu, pakkosiirtoja oli ainakin kolme. Se varsinainen Jerusalemin hävityksen ja ikään kuin lopullisen pakkosiirron vuosi on tuo 586, joka on mainittu tällä kurssilla niin monta kertaa, että kun te menette kotiin, niin te muistatte ainakin, että 586, 586, kaikki tietää, että Jerusalem hävetettiin vuonna 586. Sitten joku voi kyllä kertoa teille, että se on 587, mutta älkää uskoko. Nyt sitä ennen vietiin jo Daniel ekassa porukassa 605 ja Hesekiel tokassa porukassa 597. No sitten palattiin. Kyros antoi paluuluvan vuonna 539 ja ehkä 538 se paluu sitten alkoi toteutua. Ja temppelin rakennus alkoi siis siinä 538 aikoina. Mutta se keskeytyi hyvin pitkäksi aikaa. Esran ja Nehemian kirjat kertovat tästä, nimenomaan Esran kirja. Ja sitten vuonna 520 se alkaa uudelleen ja siihen tulee nämä Haggai ja Sakaria. Temppeli vihitään käyttöön vuonna 516 ja sitten 450-luvulla alkaa Jerusalemin muurien rakentaminen, josta Nehemia erityisesti kertoo. Mutta nyt näiden vuosilukujen edessä me kysymme, mikä on se pakkosiirtolaisuuden 70 vuotta. Sillä se ei ole temppelin tuhosta 586
paluuseen 539. Siitä ei tule 70 vuotta. Ja tässä on pari ehdotusta. Se voisi olla suurin piirtein ensimmäisestä maanpausta 605 paluuseen 539. Se ei ole tarkka, 70, mutta todennäköisesti se on tämä, 586-516. Eli pakkosiirtolaisuuden aika ehkä lasketaan temppelin tuhoutumista temppelin vihkimiseen. Siitä löytyy tämä 70 vuoden maanpaon aika. Joku muuten huomautti, että silloin kun Neuvostoliitto aikanaan romahti, että siinäkin taisi mennä 70 vuotta, että se on joku Jumalan kellossa oleva aika, että vähän aikaa voitte hallita, mutta jonain päivänä Jumala sitten pysäyttää tämän kulun. Tässä on ehkä tuo 70 vuotta. Ja nyt sitten mennään näihin Sakarian messiasprofetioihin. Siellä on niitä useita ja tässä luettelen tärkeimmät ja joistakin pikkuisen kerronkin. Kolmannessa luvussa sanotaan ylipappi Joosualle. Se on toisessa Raamatun käännöksessä Joosia ja toisessa Joosua ja sehän on sama nimi kuin Jeesuksella. Se on vain pikkusen eri muodoissa. Joosuan kirjan nimikin muuten kreikkalaisessa Raamatussa on Jeesuksen kirja. Niin tässä 3.8. Joosua, sinä ja papit, jotka kokoontuvat sinun johdollasi, olette ennusmerkkinä, että minä lähetän palvelijani. Hän on uusi verso. Ja se on jopa tässä meidän käännöksessämme aivan oikein kirjoitettu isoilla kirjaimilla, koska se on joku nimenomainen henkilö. Samantapainen sanahan on Jesajassa 11.1. Vesa versoo hänen juuristaan. Siis se on ilmiselvä messiasennustus, tämä uusi verso. Ja tästä kohdassa hänestä sanotaan, että yhdessä hetkessä minä otan pois tämän maan synnin. Mikä hetki se on? Sen täytyy olla Golgatan hetki. Ei se voi olla mikään muu. Tässä on siis viittaus siihen hetkeen, jolloin Jumalan poika vuodattaa verensä ihmiskunnan syntien vuoksi ja siitä lähtee uusi aikakausi. Sakarian 9. luvussa on kenties tutuin näistä messiasennustuksista, koska se luetaan meidän kirkkovuodessamme. Saatetaan lukea jopa kahteen kertaan. Adventtina luetaan tätä aasilla ratsastavaa kuningasta ja palmusunnuntaina, mutta tähän jälkimmäiseen se vain kuuluu virallisesti. Siis, tai sanotaan näin, että kirkkovuodessa, siis se Jeesuksen ratsastus Jerusaleminhan tietenkin tapahtui viikkoa ennen hänen kuolemaansa tai siinä aikana. Mutta Sakaria ennustaa. Kuninkaasi tulee, vanhurskas ja voittoisa hän on. Hän on nöyrä, hän ratsastaa aasilla. Aasi on hänen kuninkaallinen ratsunsa, Sakaria 9.9. Ja muuten jakeessa 10 sanotaan loppuosassa, hän julistaa kansoille rauhaa, se on shalom. Hänen valtansa ulottuu merestä mereen, Eufratista maan ääriin saakka. Tämä loppu on muuten kiintoisa siinä mielessä, että raamatullisessa maantieteessä Israelin rajat, laajimmat rajat, ovat Eufrat-virrasta Egyptin puroon tai Egyptin purosta Eufrat-virtaan. Ja nyt tässä sanotaan, että hänen valtansa, siis tämän aasilla ratsastavan kuninkaan valta, alkaa Eufrat-virrasta maan ääriin. Siis Israelin valtakunta on rajallinen siellä jossakin, mutta tämä kuningas, joka tulee, räjäyttää nämä rajat rikki. Mutta kun Jeesus otti aasin tuona kyseisenä päivänä, tekikö hän tietoisesti niin, että hän ikään kuin toteutti tarkoituksella Sakarian profetian? Hän tiesi, mitä tämä lukee, ja ihmisetkin tiesi. Todennäköisesti kyllä. Siis Jeesus ikään kuin pani tämän ennustuksen toteutumaan. Koska tekemällä sen hän antoi signaalin, minä olen nyt se, Sakaria 9 Messias.
Se oli siis mieletön signaali. Se ei ole vain, että joku ratsastaa aasilla jonnekin, vaan nyt toteutuu Sakarian profetia. Kun tämä, ja tämä on kuningas tässä. Sinun kuninkaasi tulee. Eli hetkeksi ennen ristiinnaulitsemistaan hänet huudettiin kuninkaaksi ja sitten hylättiin. Sakaria 11 on kiinnostava ja ehkä hiukan tuntemattomampi. Kerron sen omin sanoin. Täällä sanotaan, että täällä on eräänlainen vertaus tai mikä tämä on, paimeesta, joka kaitsee lampaita. Mutta sitten tämä paimen hermostuu lampaisiin ja sanoo, että en jaksa teitä enää paimentaa, maksakaa minulle palkkani, jos haluatte, mutta jos ette halua, niin olkaa maksamatta. Ja sitten sanotaan näin, niin mä luen tuon Sakaria 11:12. Jos hyväksi näette, maksakaa minulle palkkani, ellei käy, olkaa maksamatta. Ja sitten teksti jatkuu. Niin he antoivat minulle palkaksi vaivaiset 30 hopearahaa. Se on muuten orjan hinta Mooseksen kirjojen mukaan. Mutta meidän korvissamme se saa yhden toisenkin viestin. He paimenelle ajattiin, tai paimenesta maksettiin, tai hänelle, 30 hopearahaa. Seuraava jae. Herra sanoi minulle. Yhtäkkiä Jumala puuttuu puheeseen ja sanoo, vie ne temppelin ja viskaa metallin sulattajalle. No, vanha käännös sanoo savenvalajalle, sitä pohditaan mikä se on. Näin korkean hinnan arvoisena he minua pitävät. Kuulitteko? Siinä on kaksi henkilöä, paimen ja herra. Paimenelle annetaan 30 hopearahaa. Jumala sanoo, näin korkean hinnan arvoisena he minua pitävät. Eikä se paimen ole Jumala. Vai onko? Olen ajatellut, että kun Juudas Iskariot sai tämän rahasumman, ja hän tunsi tämän tekstin, niin se on voinut polttaa hänen käsissään siitä syystä, että ei kai tässä vaan ole hinta Jumalasta. Näin korkean hinnan arvoiseksi he minut arvioivat. Sakarian kirjan luvussa 12 on tällainen teksti. Sinä päivänä minä hävitän kaikki kansat, jotka hyökkäävät Jerusalemia vastaan. Mutta Daavidin sukuun ja Jerusalemin asukkaisiin minä vuodatan armon ja rukouksen nöyrän hengen. He kohottavat katseensa minuun, kohottavat katseensa häneen, jonka ovat lävistäneet. Ja he surevat häntä niin kuin surraan ainoaa poikaa ja valittavat häntä katkerasti niin kuin esikoista valitetaan. Silloin Jerusalemissa pidetään yhtä äänekkäästi, itketään yhtä äänekkäästi kuin itkettiin Hadad Rimmonia Megiddon laaksossa. Tämä viimeksi mainittu tarkoittaa sitä kuningas Joosian kuolemaa, josta täällä aikaisemmin, se oli kai Kalevin puheenvuorossa, puhuttiin, siis tämä Megiddon laaksossa, kun Faarao Neko voitti Joosian. Silloin ollut, ja siis Joosiahan oli eräänlainen Messiaan ennakko, kun Joosia ajateltiin, että tämä on Messias. Kun Daavidin, se oli Daavidin suvun kuningas, se oli Hiskian jälkeläinen, ne odotettiin, että onko tämä Joosia Messias. Sitten se kuoli, kauhea pettymys, ei se ollutkaan Messias, tulee hirvittävä niin kuin suru, siihen tämä viittaa. Mutta eräänä päivänä tuo sama kansa katsoo erääseen toiseen, joka on lävistetty. Huomatkaa, lävistetty. Ja häntä surraan, niin kuin surraan ainoaa poikaa. Ja valitetaan niin kuin esikoista valitetaan. Me tunnistamme kyllä sanat. Mutta tässä on kiinnostava vielä tässä jakeessa 10.
He kohottavat katsensa häneen, jonka ovat lävistäneet, kohottavat katsensa minuun ja kohottavat katsensa häneen, jonka ovat lävistäneet. Tämä on nyt kielellisesti nimittäin vähän mahdoton. Onko tässä yksi vai kaksi persoonaa? Kehen katsotaan? Nyt suomalainen käännös on kääntänyt sen tällä ja se on kyllä oikein käännetty, kun siinä on säilytetty tämä kohottavat katsensa häneen, jonka ovat lävistäneet ja katsovat minuun, sanoo Herra. Jumala on Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa. Tässä nämä persoonat menee sillä tavalla, että ei se voi olla yksi, mutta se on kuitenkin yksi. Tämä muuten tämä lävistetty Messias esiintyy Raamatussa 3. luvussa. Tämän lisäksi se on Jesaja 53, jonka luin tänään aikaisemmin. Siellä on lävistetty Messias. Ja sitten se on psalmissa 22. Siellä se on niin kuin ruhjottu, mutta se on tämä sama. Eli 3 kertaa vanhan testamentin Messias-ennustuksessa on lävistetty Messias. No sitten viimeinen Sakarian Messias-profetia on luvussa 14. Puhutaan Herran päivästä, joka on lähellä. Ja jakeessa 4 sanotaan, hän seisoo sinä päivänä Öljymäellä, joka kohoaa Jerusalemin itäpuolella. Öljymäki halkeaa kahtia idästä länteen, toinen puoli vuoresta väistyy pohjoiseen, toinen etelän välille syntyy valtaisa laakso. Tästä laaksostahan puhuu myöskin Hesekielin kirja. Siis hänen jalkansa seisovat sinä päivänä Öljymäellä. Nyt tämä on yleensä kristillisessä perinteessä tulkittu, että se liittyy siihen apostolien tekojen kohtaan, jossa Jeesus taivaaseen astuessaan seisoo Öljymäellä. Apostolit 1. Ja kun hän lähtee, niin enkelit sanoo, että tämä Jeesus, joka otettiin taivaaseen, on tuleva takaisin samalla tavalla kuin te näette hänen taivaaseen menevän. Siinä ei sanota paikkaa, mutta siinä ollaan Öljymäellä ja sanotaan, tulee takaisin samalla tavalla. Ja kun siihen liitetään Sakarja 14.4, niin meidän kai täytyy ajatella näin rohkeasti, että Jeesuksen takaisin tulon maantieteellinen paikka on kerrottu. Ystäväni jo edesmenneen Mikko Louhivuoren koti sijaitsi Betlehemissä tai Betjaalassa ja se oli monikerroksisen talon katolla. Me Mikon kanssa joskus katselimme sieltä Jerusalemiin Öljymäelle. Mikko sanoi, hän oli tapana sanoa, että tämä on hyvä paikka asua, että kun Jeesus tulee takaisin, niin näkee suoraan Öljymäelle. Ei tarvitse katsoa telkkarista. Niin. Jeesus tulee takaisin. Se on historiallinen tapahtuma, joka päättää tämän maailman historian. Sitä ennen viemme evankeliumia eteenpäin, todistamme Jeesuksesta ja pyydämme saada olla niitä valvovia, jotka ovat valvovat silloin, kun Jeesus tulee takaisin.